seuraavat kisailijat. Teistä katsottuna vasemmalla Heikki Kuttunen Kalakotloselta ja LC Mikkelin päämajan Matti Kaarnasta oikealla. Sieltä päin katsottuna. No niin, ja kilpailijat valmiina. Onko? Hyvä. 1, 2, nyt! Päät pois. Ei anteeksi niin, päät. Niitähän sitä asiakas on tuossa. Kolme kylmää sakkoa kahdella ei mene sitä. Mä pystyisin tuon kirjoihin bileen tarjoamaan halamalla. Ei se nyt ei paljon merkitä. 13 niin se on kun painaa siellä. Tehdäänkö semmoinen mihinkin, niin se ottaa kuvia. Kiinnostaako raavisiikka? Ylemmät asuisiin. Tänään vaihtamaan sulle siihen mukaan ja annan pillipaketin kielen ja kaikki niitä. Minuutti mennyt. Vai haluatko, että vaihan tämän raavisiikan pakettiin? Pätkäsen nämä sulle vielä. Tehdäänkö se 30 hyräystä? Vai haluatko, että vaihan yhden siian tähän sekaan ja laitetaan nämä 30? Tehdään pienempi juttu. Tossa olisi puolikas kirjolohi, siika, ylempäässä 25. Jääkö se? No, se on lämmin, se on yöllä salusti. Elää Heikki selitä, sulle katsotaan aika kalenterista. Sitä ees. Emmellä nyt. Kyllä, kuppuina verkautuu. Ei nää on niin puhtaat, ettei näin. Ne on valmiiksi. Tulee aamulla heti 9. Erää on niin pieni, minkä saatat tulla jo ennen. Neulan muikkuja on tässä. No niin, tehdäänpäs tilaa sieltä. Tulee taas yksi asiakas sieltä takaa. Kuinka se kello plyssää, että täällä loput menee tässä. Väistäpäs vähän. Ja näin. Heikki sai muikut perattua ja Rami käy läpi, että onko minkälaista jälkeä tullut, tarvitseeko aikasakkoja vaiko. Miten homma eteen? Ja Kaarna Matti siinä viimeisellä vielä niskoja taittain. Käsin, että sanoi ripativeli, vaan aina sanoi kortatti laittamassa, kun rupesi rukkasta. 3,25. Tuo merilohi. Kaikki korttikämei. Pelataan korttia. Se pitäisi harjoitella vielä, niin sulta kävisi. Eikö mene vasemman? Mene vasemman. Vasemmalla kädellä. Täällä on liikaa tasoitusta, kun teet vasemmalla. Ja menet kotiinpäin pystyy. Joo. Niin ja siinähän se hellaa, ettei tulla kunnon tulista. Ja Kutvasen ampiaiset tuli tänne myöhään. Mä ajattelin, että pitää jotain tasoitusta. Joo, kyllä. Ei tästä nyt mun myynnistää mitään, kaikki tuki tuohon eteen. Se on pyytä myrskyä eellä, ne tulee siihen. Ja näin sai Kaarna Mattikin. Ei oo. Ei. Mai.
Näin on saatu muikut perattua ja ilmeisesti lisää halukkaita osanottajia ei ole ilmestynyt. Jos joku äkkiä haluaa, niin käsi pystyyn otetaan vielä, mutta jos ei, niin sitten katsotaan kohta tulokset kasaan, kuinka tämän päivän nuo 2 erää sojuivat ja minkälaisia tuloksia niistä aikaan saatiin. Taitaa olla kovia tuloksia, sen tiedän kyllä, mutta kohta kerrotaan, kuka tämänkertaisen kisan on voittanut, ja tästä se on hyvä kehitellä ensi vuotta varmasti sitten entistä ehompia, ehkä vähän laajempi kilpailu. 3 20.